Moi vaan kaikille, meikäläinen Masteri, ja nyt pitkästä aika. Me pelataan Hunger Gamesä Subetsin kanssa. Moi Subets. Moro moro. Tallent, onkohan mulla nyt... Nää, eiköhän mulla oo toi tallennus päällä. Mun mielestä mä kuvasin viimeksi ennen kuin mä striimasin. Joo, koska... Kyllä mä niin arvelin. Ja koska 60 fps niin on mulla. No hei, mulla ei oo mitään käryy jälleen missä... Oisko susta taaksepäin, mä näen nimittäin sut. Okei, juh, mennään vaan. Mäkin taisin nähdä vilauksen sinusta. Sun oikeallas. Juu. Ase, mä otan vaan se ase ja lähden pois. Mäkin sain ase ja kengät myös. Otitko sä samaa chestiä? Siellä oli kaksi kivikirvestä. Todennäköisesti, mä en oo yhtään varma. Tossa on chesti, mut mä en sitä jää ottaa. Ja tossakin oli chesti, mä vaan juoksen vähän kauemmas, koska... Mä otan nää täältä matkalta. Siellä oli kultainen chesti. Nyt tulee turpaan. Ja se menetti se speed boostinsa kyllä jo, mutta no joo, tapetaan se kahdella miehellä. Eiköhän rektata se. Noin. Oh. Ai. Mun koira. Okei. Okay. No, no, kävi se oikein. sun voitti mun koiran. Ei tässä ei kyllä ollut mitään. Mennään vaan tänne näin. Juu, me järjestelmä noin hoppaari järjestelty. No, aina munkin piti jossain vaiheessa aloittaa sitä PvP-vinkkisarjaa. Se on vähän jäänyt vielä. Minkälaista se tulee olemaan? En tiedä. No niin, sit kun te PvP-tätte, niin klikatkaa sillä hiirellä sitä vastustajia. No niin, tässä oli tämä osa. Mä löysin itselleni. Onks sul Mika ase? Aini sulla on kivikirves. Mä pidän tän. Täällä ylhäällä todella näkyvästä chestejä. Mä en ainakaan nää. Täällä varmaan on jossakin. Eiköhän tämmönen paikka niin pakko olla. Mä muuten pelannut tätä mappia ennenkin. No, todennäköisesti. Tuolla ei ollut mitään, tuolla jatketaan vaan tänne. Tänne. Ja varmaan sä tiedät kaikki tänne Mindflexin mapit. Mä en tässä hirveästi pelaa Hunger Gamesia. Mulla on yleensä ne tietyt paikat, mihin mä menen. Esim. Täällä mä en oo ikinä ollut tässä kohtaa tätä mappia. Ei ku olempa, se on mä kerran. Täällä mä oon kerran käynyt. Itse asiassa kompassi, jos ei jees. Pysty sillä träkkään ne pelaajat. Niin. Se olisi kyllä. Semmonen olisi kivaa saada. Täällä enää mitään. Onks täällä ylhäällä? No chests here. Tänne, täällä viimeksi sulla oli chestejä, nyt tänään ei. Okei, mä joudun syömään nopea. Okei, siinä tulee raja. Joo, se tulee sieltä. Se tulee, ai, se tulee lujaa, nyt juosti. Suosittelen, mä juoksen täällä jo. Onks sulla muuten safka? Mulla ei oo. On mulla safka, tossa otat tuosta ja tosta kaksi. Toi varmaan riittää sulle. Eikö, kiitti. On mulla sitten vielä porkkanoita, jos sä tarvitset. Enpä varmaan, tänään ainakin riittänyt vähäksi aikaa. Sain tosta perunasta täydet healthibarit. Eikö okay, mulle kyllä mitkä part. Hyvät armorit, parempikin käviks. No tapataan kun fulla ironeissa, niin eiköhän se sillä ratke. Jep, oiskohan täällä mitään. Pakko täällä jossain chestejä olla. Täällä talossa täällä. Täällä. Oliks mitään? Ei mitään hyödyllistä. Okei. Okay. Sit vaan pois. Missä sä olet? Mä oon tässä käyn sisäänkäynnillä. Siellä ei ympäri ollut mitään. Tossa oli chesti, mä käyn puussa on chesti. Okei. Okay. Noin. Mä oon nyt sit täällä ulkopuolella. Juu, mä näen sut, siellähän sä oot. Okei, eli tässä ruusee näköjään tätä nimeä, niin näe jos on kaukaa, mut lähellä näkee. Siis miten näkee? Näkee vai? Näkee mun mielestä. Tai en, mun mielestä ei näkee. Ei tästä mä näisin sun nimeenä. En muuten mäkään, mä en oo edes huomannut tätä juttu. Ihan hyvä itse asiassa. Ei voi silleen... Tai no... Niin, ei voi... Mulla on muuten sulle nahkakypärä, en tiedä auttaako se yhtään mitään, mutta se pomppii tossa noin. Okei, nyt mä toisin onkin. Minecraftin item fysiikat. Täällä on kiva pääkallopaikka. Mua houkuttelee tää paikka. Supplydroppi, ootas. Näkyisikö sitä tästä näin? Mä en osaa noita koorina. Tuolla näkyy, onko se toi? Se on, joo, se on toi. Lähetään tonne spawnille päin. Me päästään varmaan kaikista nopeita vaan menemään näitä siltoja, ei mennä alas ollenkaan. Sieltä meidän kestäisi aikaa, ettei reitti ylöspäin. Okei, tää bugittaa, koska sprintti kun on koko ajan pohjassa, niin serveri häksi estot ei oo kivoja. Lagaako se niinku taaksepäin? Välillä, joo, koska mä oon tottunut aina pitää. Mulla on koko ajan kontrollista toi sormi tossa noin. Joo, aika lasamit. Mikä tää, onko se ne rajat, mitkä siellä varmaan? Ja tossa oli muuten tosi sneakis paikkaa chesti. Muistan vielä... Hei! Tossa on pelaaja! Missä? Tässä näin mä tappun. Tossa puussa! Joo, no mä tipuin! Mä en pysty auttamaan, mä en tiedä. Mä tapoin. Ehdä. Okei. Okay. Se olitte vielä siellä ylhäällä. Mä kuuntelin, että olisitte tippunut sieltä. Tästä tippuu sen luutteen, mut mulla on tosi lovit. Tossa on kompassi. Mä pääsin hakemaan. Tossa on toinen pelaaja!
Mä en tiedä, missä sä oot. Ah, okei. Okay. Pystyy vaan tappaa joka ikisen, ketä tulee eteen. Eihän tää seis yrittänyt mua vastaan. Ah. Se niinku vaan sniikkasin mun enääs, mut toi tulee aika kovaa tuolta päälle, joten... Joo, ja se supludroppikin meni jo. Mennään vaan uinille, tossa on laituri, niin sieltä varmaan pääsee pois. Hei, tässä on, onks tää pelaa vai onks se sinä? Ah, sä oot sinä. Mä voin, sain tän player trackerin, 153 blokkia seuraava pelaaja. Me juokse vaan sinne. Tää on varmaan, mä osaan suunnistaa tälle. Täältä pääsee ainakin ylös. Okei, chestitkin refillaa pian. No tästä näin. Ulospain. Tänne päin, se on 50 blokki. Se on ihan lähellä meitä. Lähenee, lähenee. Oh, tai siis oli, se näyttää tuolla, sen... Tuolla, tuolla, tossa, tossa, tossa. Juu, no niin. Tämä on minun! Sain sen. Steel! Onks sul... Ei, mulla on... Ei ku ei ookaan, mulla ei oo sulla mitään. Sulla on vähän armorit vieläkin huonot. Jep. Tuukse pois, toi raja tulee aika nopeasti. Juu, mä katon missä oli sisäpelaaja. 144 blokkia suoraan eteenpäin. Sinne ei, siis. Ei nyt se kääntää vähän. Se on... Se on... Onks se spawnilla? Saattaapi olla. Juu, siellä se on. Juu, chestit refillaa ihan kohta, niin olisi hyvä olla spawnilla silloin. Siellä se odottelee varmaan meitä. Mm-hmm. 88 blokkia, ja mulla on tässä vielä käyttökertoi. Elikkä nyt se meni rikki. Se on jossakin tällä spawnilla. Okei. Okay. Jäädään vaan pyöriskeleen tänne. Niin kauan kunnes nää refilla. Jap, ihan, jossain ihan lähellä. Oota, nyt silmät auki tänne päin. Täällä on jossain. Noi äänet on päällä, joten mä... Tuolla! Eessäpäin, eessäpäin. En saanut miekka. Tota, tää pitää jotenkin... Eihän täs mitään. Nice. Mä ei ehtinyt lyödä sitä, kun mä pelkästään mä hittaan sua. Okei. Okay. Okei, okay, tää on sun koiras, mä joudun tappaan. Joo, mä et... Oho, mä... No tää on sun... No juu. Kummatkin kuoli. Okei, okay, pitää ottaa regenit päälle. Onks sun... Täällä on vielä löss. Oota, tossa on sulle... Tommonen ja tommonen. Juu, nice. Sulki alkaa vähän noin kamat jo paranee. Tossa on... Eiku et sä tartte noit kenkiä, juu, ei mitä. Niin, ehkä ois vaan parempi. Hei, sä sait siltä se... Täällä on kaks, täällä on kaks. Nyt vaan päälle. Tuolla toisella oli timantti. Voiko sä lyödä mua nyrkillä? Okei, okay, mun selkään tulee tää kans tää yks. Appa. Ei se su... Tasu... Okei, okay, mun mitä? Rupee Minecraft-leipoon jostain. Mä saan tapoin sen toisen. Nice. Okei, okay, se kuoli. No niin, ja deathmatchi alkaa kohta. Ja chestit muuten refillais just äsken, että pitäisikö meidän suunnistaa spawnille päin. Todennäköisesti, mut musta tuntuu, että mun Minecraft ei krässää. Koska mulla sattuu täällä aina krässäämään Minecraft, mä en tykkää se nyt kaatu. Koska sit se ottaa yksi voitta. Mm. Okei, okay, tossa olikin mun kivimiekka. Tossa on player trackeri. Juu. Musta tuntuu, että mulla krässää kohta. Mulla ei nyt tänne joka paikassa blokkeja. Ikävää. 40 blokkeja, se on tosi ihan jossain spawnilla tyyppi. Spawnilla keskellä. Se enchant, ei kun ei mitään, se kattokin sinne. Mun! Nää, se tuli sulle. Ai sun koira, mä tapaan sen. Okei, okay, sun koira on munkin mussa. Ja tekee aika hyvästi damakea. Juu, miten ne kaikki nyt keskeltä tulee? Varmaan sen takia, kun nää chestit reifilla. Hacker, okei. Okei. Hacker. Ai me 2v1 ötetään, niin se on niinku haks. Okay. No. Jotenkin mielikuvitusmaailma laukkaa. Okei, okay, musta tätä nyt tulee kohta joku. Mä nopeet räkkään. 15 slot... se on... Tässä on joku. Joo, mä näen tuu. Helppaan su... Siis mitä nää ihmiset tekee täällä? Mä en kans tiedä. Täällä on muuten subdroppi tulos ihan just. Pelaaks nää niinku nolla vovilla vai miksi nää ei näe yhtään mitään? Se on jäänyt rajojen taakse, joo. Me ei saada sit. Oisko DM? Mä starttasin. Juu, starttaa vaan. Tossa pelää! Tossa! Se veti aika hyvän kombon muuhun. Kombinaatiot, mutta se kuoli. Se leftas, ettei me saatu tappoa siitä. Waterhook. Vielä no niin viimeinen. Tää jäpä on jossain täällä keskellä, se on pakko olla täällä jossain. Onks sulla sitä kompassi? Joo, tuukko lähemmäksi. Okei, okay, sulla on jytkyt kamat. Okei, okay, no mulla ei... Se ei on... se meni rikki, eli se mä en saanut sitä käyttökertaa edes siitä. Eiköhän se tänne tuu... Joudu, joka tapauksessa tulee, kun deathmatch alkaa. Me muuten jätettiin ne timanttikengät muut sinne, mutta... No mä... se nyt meni niin, miten meni. Tässä on vielä 20 sekkaa aikaa, mä ehdin käydä hakeen. Ei se raja ole kummiskaan vielä niin lähellä. Se on pakko olla jossain tässä ihan lähellä, koska nämä rajat. Minne ne timanttikengät meni? Niitä ei meinaa oo täällä. Onks ne sun invissäs? Nope. No. Okei, okay, mut nyt alkaa. Vesi, se on... katos.
Okei, tuolla se on. Mä otan valmiina povituksen siihen. Onko sillä kuinka hyvät kamat? No, sillä on rautapöksyt ja kengät noi. Mä vähän epäilen, että se pystyis 1v2-kostaa meidät. Okei, mulla on täällä blokkilaki. Mä en oo siellä auttamassa, sori. Ei tarvitsekaan. Mut nyt mä oon. Oi sun koiras. Reilu? Sun koiras, sun koiras. Niin, sun koiras sama juttu. Onks sulla täydet HP? Ei ole vielä. Paljon sulla on armor pakki? 6 tasa. Eikä mulla on 1 liikaa. Paljon tossa sun miekassa? Ei, noni. Täs on toi 6.25, mut mulla on kivimiekka myös. Okei, eli me voi ottaa. Mä rekenaan vielä nää loppu. Juu. Tää lähenee tää seinä. Oikeastaan otettaisiko sittenkin puumiekolla? Vähän pidempi fightti. Okei. No, katsotaan miten tästä tulee. Ja ei varmaan... Tapetaan koirat ennen kuin aloitetaan. Onks joo, ei koira. Mä voin tappaa. Onks sun regenannu jo? Juu, full HP. Me voidaan startata. Joo. N. Y. T. Nyt! Ei sit onkee eikä mitään. Mitkä strafet! Paljon sulla jäi HP? Mulla jäi ihan pirru, sitten mulla jäi puolet vielä. Ei, mä en saanut suhun mitään lyöntiä. No. Mä sain alussa suvaa vähän sen niinku juksutettua. Mut hei, nyt oikein paljon kaikille ihmisille kiitoksia. Jos tykkäsitte Subetsin kanssa jälleen pelailusta, niin muistakaa ihmeessä iskeä tykkäysnappia. Ja jos olette mun kanavalta, niin Subetsin kanava lukee descriptionissa linkki sinne, niin käykää subscribeaamassa. Juh. Ja ei kai tässä muuta, että se olisi moi moi. Moi.